Nyt on Villanutty Oyn 20-vuotistoimintajuhlavuosi ja hankittiin tämä rakentavan vuorovaikutuksen ohjaajakoulutus meidän perhetyötä tekeville ja lastensuojeluyksikössä työtä tekeville ohjaajille. Olen huomannut tämän koulutuksen myötä, että kuinka merkittäviä matkoja meidän työntekijät on käyneet tässä vuoden aikana. Tämä on ollut tämmöinen vapaaehtoinen matka omaan itsensä, omiin tunteisiin ja tarpeisiin. Ja näiden taitojen myötä uskon vahvasti, että me pystytään vastaamaan entistä paremmin meidän asiakasperheiden ja lasten tarpeisiin. Me osataan kuunnella empaattisemmin, osataan tunnistaa niitä tunteita ja tarpeita ja sovitella ristiriitoja. Erityisen iloinen mä olen tämän koulutuksen myötä myös siitä, että meidän yritykseen on tullut ihan uusia toimintamalleja ja konkreettisia työkaluja, mitä työntekijät itse on luonut tässä koulutuksen aikana asiakastyöhön.